vastustajaa Tsekille. Turnauksen loppuotteluun haettiin välieräparissa Suomi ja Venäjä. Valmennusjohto oli tiukan paikan edessä, sillä Suomi oli tappiolla 3-0. Ja vieläpä eräs herra Pavel Pure oli kerinyt tekemään nämä kaikki kolme maalia. Sitten Suomikin alkoi pelata. Saman tien hyvin pystyyn ja siinä pelataan Rintaselle. Rintanen ei saa kiekkoa mukaansa, taistelee yhdessä Kravtsukin kanssa. Pure on tullut kentälle, sitten suomalaismaali! Näin! Raimo Helminen maalin edessä ja 23-28. Ensimmäinen suomalaismaali. Erittäin tärkeä maali. Likainen, tosi likainen maali, mitä pelissä tarvitaan. Sieltä se vain roiskaistiin maalin edestä. Siinä ensin pelataan Rintaselle hyvin pystyyn. Ja Rintanen ottaa Kravtsukin irti. Siinä pelaa venäläispelaaja huolimattomasti. Ja näin siitä pääsee Lind syöttämään kiekon maalin eteen ja omasta pelaajasta. Ettei vain olisi Pavel Bure tässäkin tavallaan maalintekijänä. Siinä pääsee jo neljännen kerran maalintekijätilastoihin, jos nyt oikein tällä tavalla asiaa haluaa sanoa. Raimo Helminen Suomen maalintekijänä. Siihen pitää löytyä Lind syöttäjäksi. Siinä laitaa tietysti Rintanen tuo hyvää luisteluvoimaa. Ja nyt vain pitäisi saada Jarin pelikäsitys käyttöön ja saman tien myöskin Tikkasen taistelu, niin siinä olisi se hyvä yhdistelmä. Sitten on Rintanen ja Rintanen tykittää! Noin! 24-59. Ainoastaan puolitoista minuuttia ja helähtää jälleen Stalenkovin takana. Ja Kimmo Rintanen tekee tosi tärkeään paikkaan maalin ja siinä nyt juuri toimi tämä yhdistelmä. Siinä näette, kuinka Kurri ottaa kovan Kasparaitisin taklauksen vastaan. Sieltä Timonen Kurri näkee hienosti Rintasen ja häneltä hyvä harhautus. Ja Stalenkov tulee vastaan ja haparoi. Ja nyt lisää tulitusta. Jokohan nyt Anaheimin maalivahdilla alkaa vähän lipsua. Koivu ja nyt väkisin aloitus omalle joukkueelle. Koivu saa kiekon ja vielä on 10 sekuntia aikaa. 5-3 vastaan. Kuka on sitten se ratkaisija, joka yrittää tehdä jotain? Onko Kurri se, joka vetää maalin kulmalle? Ja nyt siitä sisään! Noin! Siellä lepää ja 1.46 jää vielä rangaistusta jäljelle. Suomi on pyörittänyt punakonetta. 34-07 ja lisää höyryä pesään. Suomi tasoittaa pelin ja jälleen loistavan kuvion päätteeksi Teemu Selänen viimeistelee. Selänen viimeistelee jo tässä turnauksessa neljännen maalissa. Katsokaa mikä maali. Kurri loistavasti maalin kulmalle ja Koivu. Aivan loistosyöttö Selänteelle. Jälleen kaksi syöttäjää. Kurri ja Koivu. Siihen pitäisi tosiaan löytää jälleen kolmaskin syöttäjä. Eli Lehtinen. Venäjä meni Aleksei Chamnovin maalilla johtoon, mutta sitten tuli taas Suomen vuoro. Lehtinen ottaa hänet irti, sitten Selänne jälleen, Selänne yksi yhtä vastaan tilanne, Kusharov, Selänne pujottaa väkisin ja siitä tulee maali! Saku Koivu seuraa Selänteen loistavan nousun ja sieltä Saku täräyttää ranteella kiekon reppuun. 45-15. Suomi on tasoittanut pelin 4-4. Maalintekokilpailu jatkui siten, että Venäjän Andrei Kovalenko vei jälleen valkopaidat maalin johtoon ja Suomi haki tasoitusta vimmatusti, kunnes tapahtui jotain käsittämätöntä. Uskomaton on tapahtunut, ei voi mitään muuta sanoa. Pavel Bure tekee neljännen maalinsa tässä ottelussa. Ja kun tämä samainen herra Pavel Bure teki vielä viidennen henkilökohtaisen osumansa tyhjään maaliin, niin Venäjä eteni numeroin 7-4 loppuotteluun. Me tiedettiin kuinka vaarallinen Pavel Bure on, mutta mä luulen, että meillä oli Ruotsin peli mielessä meidän pakeillaan vielä tänään. Ja mä luulen, että kaikki juhlittiin sitä vielä tänä päivänä, mutta pitää nostaa hattu, että tultiin vielä takas pelissä tokassa erässä. Että ei voi voittaa peliä, jos kaveri pääsee 4x1 läpi ja tekee joka kerta maali, ei voi voittaa ottelua.